Saukkolassa saadaan nyt vastaus siihen ikuisesti mieliä poltelleeseen kysymykseen, onko tela parempi kuin pyörä? Paikoillanne. Valmiit. Aja. Tiukka alku. Vastustaja oli tänään kovempi. Läheltä se meni. Ei mahda mitään, joskus tapahtuu yllätyksiä. Meidän kelkkakosteamme teki miehen työ, mutta se ei tänään piisannut. Kiitos kuitenkin hyvästä kisasta. Ja Mika, kiitoksia. Hienoa, että pääsit käymään. Kiitos, toivottavasti nautit ralliautolaamisesta. Tämän jälkeen mikä ei enää tunnu yhtään miltään. Mitenkään herrojen päivä jatkuu, ajelun merkeissä mahdollisesti? Ei kyllä ajeltu riittää tälle päivälle täältä kotiin. Ottakaa nyt kuitenkin revanssimatka. Tuli vapaa. Mikä ettei?